Hei, odottakaa, kun ei edes! Eikö se mutakana ollutkaan ensimmäinen mutapaikkani? Perkele, se jäi heti. Siinä oli jo nytkin kun ikäväksi kulunut ne kohdat. Siinä oli nyt jo ikäväksi kulunut ne kohdat. Meni jotain eri suuntaan tuossa.
näytti paljon pahemmalta kuin se oli loppupeleissä. Niin kuin. Näyttää jyrkältä, mutta sitten tulee. Vannekuppi meni paskaksi jo. Tämä. Päätätkö siitä mitenkään? Ei se auta, kun tää on niin kapea. Voisi ehkä päästä, mutta mihin sit pääsee sit? Vitsikota täällä. Menitkö se tos paremmin? Sulla! Oi vittu, pompas just poistuu tuli. Syvempi ajanäköjään. Ai siellä tollanen. Miksi ammiks? Sulla on hyvä paikka se puu, sit on helppo väistää. Tai kiertäs. Ja pistä tonne sivu jonnekin. Jaha, kato ihan uutta liinaa laitetaan. Pistä siihen toisen koivuun!
mitä sä tota... Joko sä teit Torklockerista tarjousta, kun siellä oli myynnit? Mistä? Torklockerista. Unohda koko homma. Kamerat käy. Joo, se menee heittää. Mä sanoin, että se on 40 senttiä varmaan. Missä Liina? Silppaat pari metriini. Eikö saanut sähköä? Joo, mä pidän. Onko se vinssin linja? Vaikka se on naru, niin... Aika kovin meinaa tuli kesä, kun katkesi yksi naru. Revitti kantoa ylös pihalle. On aika mielenkiintoinen! Syvemmällä vaan uppo. Mä oon lähtin joku keskipienarki, mikä on tullut. Thank you.
se hyvä tuo takavinssi. Aika paksu. Se oli ihan sama tänä vuonna, se yksi kun oli upottanut se sinne, niin se oli siinä jäälauton puolessa olisi kulma. Tässä on kesällä varmaan hyvä ura tulla. Ei ole paljastu. Vittu sä, sä jäi kantamaan pientä risujen päälle, oli vähän vauhtillis. Se voi olla.
Laitetaanko Jesse? Ai Aki on seuraavassa paikkaa kiinni. Sitten menee paremmin. Ha!
Pomppasko Akil pystyy vai? Pomppasko Akil pystyy? Tää on liukkaina kalliotyt, kun siinä on tommonen semilumiaa märkä. Enääks sä peruuttaa sinne? Ajaa tonne alas. Puskee, kato. Siit tulee mun mielestä parhaita, jos tulis suoraan. Just siit. Niin toi, mut se puoli pysyy ton kiven päällä, jos tulet siit. Noin. Tosi veemäinen. Keulisitko se toisen ulkoon? Saatko vähän pakki? Ei se mennä varmaan mihinkään kyllä. Perä tippuu varmaan sama kuin... Odota sit, älä mee! Mä otan pois tää linssi. Noni.
Mahtaisiko se mennä tonne? Anne, jos se siitä annat, soittaa suoraan. Ai kun se heittää sen tonne. Ei mun siihen pitänyt mennä. Mitä? Ei se varmaan tuu vetämään. Ha. Ei siitä taidu. Thank you.
siin penkas. Mä kattasinkin, että aika jyrkän näköinen toi sun. Mä kattasinkin tuolta, että aika jyrkän näköiseltä näytti, kun sä heilahdit. Ja tässä liina siihen vaan. Tuossa olisikin vai? Very nice. Antaisitko sitä? Joo, sori. Ja se jatko matkaa se. Niin hän ei halunnut likastaa, se lähti muualle. Joo. No nyt. Tässä Tommi vähän taaksepäin sitä. Kevitä. Ei kun täytyy kevittää taaksepäin. Ei mut jos Tommi vetää sua taaksepäin. Ei se pidä selän naruvara. Aika vois vielä jonka. No, pistä sit. Tosta väliin. Siitä alas. Vaan tulee. Se vaan tulee vinoa. Pakko melkein on. Ota naru sinne. Älä kelaa sen kanssa, kun kelaa se vaan käsi, jos tarvii. Tai tuolta. Älä
Vaan turhaan kelaa kaikkea, kun pyöritä siihen ympäri vaan. Se ei varmaan ei. Yksi lisävaruste pitäisi tehdä, kun mulla ainakin tuossa vinssin pääskö tuossa vapautin, niin poraisi siitä energiat läpi ja narut tuohon päälle, niin saisi nykästi vapautuksen aina päälle. Ja sit kun se on tuolla noin, niin ei nyt tarvis, kun nyt joutuu turha ajamaan koneen kanssa ulos. Perkele, kun saa kerkeä säätämään ja poistumaan. Koita se jää takaisin. Tarttis väkipyörä olla, tai se mikä se on. Riittääkö jo? Mitäs toi jos nyt ottaa tänne? Ota vaan. Nyt se tuli jo. On naruja jossain pahassa välissä. Joo, laita jarru päälle ja siirretään naru. Ottaa kauemmas vaan. Mennään.
mennään nopeesti vai? Miten se meni? Tämmöttis se saa hyvin kun vetää kierron kanssa. Olis hyvä kun olis yksi kakin pyörä mukaan. Niin olis. Mennään kiinni johon. Ja mahtuuko se tulemaan? Varo Jesse, naru! No. Siin mistä mäkin tuli! Mä pidän nyt. Pidä. Pistä kiinni. Mitä? Mitä vittua? Mitä vittua?